Kolla Hassa tämän härtä tuolta. Ja Inkälissä. Siinä näkyy. Kolla mutta meitä saatte olla pakka. Niin vuodista niitä katsoa vähän pois. No niin, siinä. Laski yhtäkkiä rajusti vesi. Joo, mutta ei oo. Kato, humpsatti oikein kunnolla. Joo. Saiko tulla vetämään alas? Yhtäkkiä alkoi laskemaan rajusti vesi. Ennä pojat kähkä. Elää eikä tule. Anna olla Enna siinä nyt. Kato, se ei tuolla alempana ei liiku vielä. Se voi yhtä rajusti nousta. Kamo, eikö tuolla kiitellä?